Mä tulin käymään Lahdessa ja nyt me lähdetään ajelulle. Morjesta! Terve! Lähetääks? Lähetääks turvailemaan. Hyppä kyyti. Nyt olisi hyvä jättää tommonen pieni häntä tuohon oven väliin. Lähetään vähän kurvailemaan. Täällä on molemmille tuttuja maisemia ja mielellään kuulen, että kun säkin oot täällä päin paljon pyörinyt, niin jos on jotain merkityksellisiä paikkoja, niin Joo, niitä varmasti kyllä löytyy. Täällä kuitenkin koko lukioaika ja tuli vietettyä. Ja just itse asiassa se aika, kun mä oon oppinut ajamaan autolla, eli mä oon myös autokoulun käynyt. No niin. Menikö inssi ekalla läpi? Meni ekalla läpi, kyllä. Hieno. Kyllä se aina jännittää. Musta tuntuu, että suurempi todennäköisyys on tehdä virheitä sen jännityksen takia, kuin sen takia, että ei osaisi. Se on just näin. Mä en ole nyt kertonutkaan, että mihin me ajellaan, mutta katsotaan. Tää sisältää yllätyksiä. Hyvä. Musta on ihanaa, kun mä saan olla vaan kyydissä. Kun tulee ajeltua aina itse niin paljon, niin yleensä se on minä, eikä kaverit, jotka ajaa. Se on minä on aina kuskina joka paikkaan. Niin... Autohan on tosiaan C40 täyssähkö, nelivetoinen ja yli 400 hevosvoimainen, eli tässä on. Kyllä lähtee. Joko arvaat, minne kurvataan? No kyllä mä nyt arvaan. Mä näen tommosen mäen tossa ja mä tiedän, että tosta kulmasta löytyy semmoset tuskaset portaat. Niin Sä oot joskus ne kavunnut. Joskus tainnut pari kertaa mennä ees taas, mutta täältä on hyviä muistoja, myös aamureenejä. Syksyllä sateisia intervallijuoksuja. Radiomäen urheilukenttä. Minäkin olen täällä joskus urheilun, vaikka ei uskoisi välttämättä tästä habituksesta, mutta ei, urheilu on kaikille. Tästä lähdettiin aina alkuverryttelykierros tuolta sitten toiselle puolelle. Kuinka pitkä on kierros? Muistatko vielä? En yhtään muista. Ja kato, ei silloin ollut vielä niin älykelloja, jotka olisi kertonut joka liikkeen. Niin... Aivan. Tärkeitä paikkoja. Tämä on varmaan semmoinen lahtelainen maamerkki, missä kaikki on käynyt. Mm, kyllä. Nyt ollaan oikeastaan vielä tutummilla huudeilla, kun sitten siellä Joo. kuitenkin Suomessa suurin osa vuodesta treenataan sisällä, niin kyllä täällä stadionin juoksusuoralla on suurin määrä reenattu siinä aikana. On tullut tutuksi. Joo. Tällä Eikä stadionilla on itse asiassa siis ekan kerran hypännyt yli 14 metriä ulkona. Joo. Onko sulla semmosia hetkiä uran varrelta, mitkä on käänteen tekeviä tai semmosia? Toki kohokohtia varmaan löytyy, mutta niin kuin onko hyvässä ja pahassa tai haasteissa? No itse asiassa täytyy sanoa, että kyllä ne käänteen tekevimmät kohdat on ollut nimenomaan ne kaikki loukkaantumiset. Et joka kerta, kun loukkaantuminen on tullut, niin mä oon tullut aina kahta kovempana takaisin. Ja varmasti suurin oli 2013, kun mulla jäi kesä kokonaan väliin. Sitten mä kuntoutin vuoden. Olin suunnilleen samalla tasolla kuin sitä ennen. Siitä puoli vuotta eteenpäin, niin puoli metriä tulokseen lisää. Ja se oli vaan sitä, että oli oppinut reenaamaan oikein. Ja ripaus henkistä kasvua myös. Kyllä, suuri ripaus. Se on ehkä se tärkein juttu tässä urheilussa, että antaa itsensä kehittyä fyysisesti ja henkisesti. Sitten ollaankin varmaan aika tärkeän laitoksen pihassa. Joo, mä veikkaan, että ilman urheilulukioa niin musta ei olisi ikinä tullut huippu-urheilijaa, koska täällä... Päättäjät huomio. Oli niin erilaista reeniä ja oli niin erilainen urheilua tukeva ilmapiiri. Toki nykyään se ei ole tää enää tämä sama rakennus, mutta silti onneksi Lahdessa säilyi urheilulukio. Just nimenomaan se, että samanhenkisiä ihmisiä tulee yhteen, niin Joo. musta se on se suurin voima, mikä siinä on. Joutuuko siinä iässä paljon puntaroimaan sitten sen kanssa, että joutuuko luopumaan jostain vai urheilun vuoksi? Joo, se on nimenomaan ehkä sitä kasvamista, että osaa tehdä oikeita valintoja. Ja ne on aina ne kriittiset teinivuodet, kun ei oikeasti tiedä yhtään, että mitä tulee. Ja vaikka kuinka uskoisi itsensä, että tulee jotain suurta, niin ei voi tiedä mihin se johtaa. Ja mä välillä ihmettelen, että kuinka musta tuli huippu-urheilija. Se oli suuriksi osiksi pelkkä vahinko, mutta töitä on silti tehty ihan hirveästi. Mutta en osannut nuorena, en osannut edes unelmoida vielä mistään maailmanmestaruuksista, kun olin lukiossa esimerkiksi. Et ajattelin vaan, että mä teen nyt tätä ja mä teen niin hyvin kuin mä ikinä osaan ja katsotaan mihin se vie. Ja sitten se vaan pikkuhiljaa vei oikeaan suuntaan. Aika pitkälle tultukin se. Jep. Kyllä toi EMHP oli semmonen niin kuin jotenkin ulospuhallus ja huokaus siitä, että vau, tämähän oikeasti kannatti tämä kaikki. Ja pikkuvesku. Tämä on kaunis jokaisena vuoden aikana. Joo, pikkuveskua on tullut myös juostua ympäri paljon. Tämä oli myös semmoinen syksyn hyvien kelien treenipaikka.
Lahdessa on hyvin panostettu näihin lajikirjoon, että täällä aika paljon pääsee erilaista lajia harrastamaan ja melkein jokaiseen lajiin löytyy omat paikat. Että se on hienoa. Joo, mä muistan, mä ihmettelin kans sitä, että kuinka monesta lajista esimerkiksi meidänkin lukiossa silloin oli porukkaa. Ja sitten sitä oli kiva myös päästä sit kokeilemaan, kun oli fasiliteetit, ettei ole vaan silleen, että kaikki ollaan tuolla samalla punttisalilla. Vähän ahtaat paikat, mutta näppärästihän nämä Volvot kääntyy. Kuinka paljon tällä pääsee kilometrejä? Kyllä tällä pääsee yli 400 kilometriä ja parhaiten se toteutuu kaupunkiajossa ja näin kesäaikaa ja sitten talvella ja kovemmassa nopeudessa sitten pikkusen vähemmän. Et kuinka aikaisessa vaiheessa sulle valikoitu toi oma laji? Oliko sulla muita lajeja, mitkä tavallaan kilpaili sen kanssa vai? No aluksi me nuorena pelattiin aina talvet koripalloa ja kesät yleisurheiltiin kaikki lajeja. Jossain vaiheessa olin kova 600 metrin juoksija ja sitten korkeushyppy oli semmoinen mun lempparilaji. Mutta sitten oikeastaan vahingossa 2008 mä voitin nuorten SM-kisoissa kolmiloikan ja mä olin korkeudessa vasta toinen. Vahingossahan noin yleensä samalla tuloksella, mutta joo. Ja vahingossa se jotenkin kolmiloikka tuli mun tosi luontaisesti ja sitten me päätettiin valmentajan kanssa, että mitäs jos kokeillaan yksi kevät harjoitella kolmiloikkaa. Ja sitten oli silloin 2009 niin alle 17-vuotiaiden MM-kisat Italiassa. Ja sitten niin mut puuttu 8 senttiä sekä korkeuden tuloksesta että kolmiloikan tuloksesta. Ja sittenhän mä tietysti kesäekoiskisoissa jo hyppäsin sen tulosrajan ja sitten pääsin ekoihin MM-meihin ja siitä se oikeastaan sitten lähti samana kesänä. Joo. Ensimmäinen aikuisten Suomen mestaruus, mikä tuli aivan puskista sekin ja sivusin 17-vuotiaiden Suomen ennätys. Niin sitten se oli aika semmoinen niinku selkeä, että tätä kannattaa ehkä nyt jatkaa. Se oli ihan ok startti. Joo. Lahden satama ja Sibelius talo kanssa. Hienoja maamerkkejä. Kyllä, Sibelius-talossa on jonkun urheilukaalan, yllätys, kaikki kokemukseni liittyvät urheiluun. Urheilukaalan käynyt ja täällä on sitten saatettu vaan kavereiden kanssa hengailla täällä satamassa. Noni, Tori Rinksa. Kyllä. Tästä se lähtee. Legendaarinen. Tääkin on muuttunut niin paljon. Kyllä. Niistä omista nuoruusajoista. Apua, kuinka vanhana olen. Tässä nurkkauksessa oli St. Louis-tore, josta minäkin löysin tarpeeksi pitkät farkut. Tämä liittyy itse asiassa sillä tavalla autosalpaan. Tässä edessä vasemmalla, niin tuossa 2000-luvun alkupuolella oli semmoinen city-autosalpa, eli ihan kivijalkaliike, missä oli autoja tässä kadun varressa näyteikkunassa ja siellä oli luonnollisesti myös myyjät paikalla. Muuttunut vähän se autokauppakin, eli nyt on paljon tämmöisiä isoja liikkeitä ja vähän syrjemmällä. Nämä on tutut mutkat, koska ystävä sitten oli tuossa Tiirismaan lukiossa taidepuolella. No niin. Täällä on tullut myös ajeltua. Itse kävin myös Tiirismaan lukion. Mutta et kuitenkaan taidepuolta? Musiikkipuolta. Oho, vautsi vau. No mikä lähtee, mikä soi? No, piano lähti joskus. Oi! Mä oon vähän kateellinen. Mä ostin itse asiassa itselleni pianon soittotaidolla 0, mutta se osaa silleen väriohjata niin kuin vähän, niin mä oon vähän ehtinyt opetella. Mutta sit mä haluaisin joskus kun on aikaa, niin ihan niin kuin pianon soito-opettaja ja oppii säästää. Se olisi kiva. Joo. Itellä lähti vähän sitten muualle noi kiinnostukset. Tai kiinnostukset ja osaaminen. Ei musta olisi ammattipianisti ikinä tullutkaan. No ei tiiä. Kyllä sen melkein tietää. Okei. Mulla oli ekana autona semmonen keltainen Volkswagen Golf. Sen nimi oli Disco Citruna. Niin sillä me ollaan täällä ajeltu. Siinä oli kattoikkuna. Sitten mä aina suunniteltiin, että sitten kun musta tulee joku suuri urheilija, niin sitten mä tuuletan sieltä mun pikku kattoikkunasta. Mut se ei nyt kyllä tekemättä. Kun... Ehkä se oli osa näitä unelmia, mitä tuli. Joo. Nythän me laskeudutaan tästä Upon siltaa, eli Upon entinen kuuluisa liesitehdas tässä, puunatiilirakennus ja Upon silta. Ja autosalpahan on tunnetusti Upon sillan kainalossa täällä Lahdessa. Tässä talvella testataan, että toimiiko kitkat, jos on tie jäässä. Joo, tässä toisinaan näkee vähän liukumisia.